teet videoa? Joo, mä teen. Täällä ollaan Jonen kanssa. Jonella on tollasta jotain perkeleen tököttiä tuossa kurkissa. Ei vaan Alekokki on loppujen lopuksi aika hyvää kalja. Se on ihan hyvä kalja. Parempi se on kuin Karjala. On! Ainakin mun mielestä maultaan. Niin, ja Sivan Karjalasta mä en tykkää, mutta täytyy nyt kun kaupat on kiinni, kun mä menen Tossa kotiin. oli helvetin halpaa saatana, kun kävin toispäivän tuolla K-Marketissa Vääsössä. Niin? Vittu 22 € Lapinkulta-laatikko. Niin ei, sit saa 3,60 pantteinakin. Niin saa niin. Ja kun niin yleensä se maksaa sen 28-29 € saatana lappalainen. Ne sai, niin. Sehän on vittu maailman parasta kaljaa. Koffia on ennen join, mutta nyt saa Alekokkia saa halvemmalla ja se on ihan hyvä, kun se on kylmää. Niin on. Kyllä hakee se 8 tölkkiä. Maastuu ihan banaanille. Banaanille. Näitä on nyt mennyt tossa. Vittu noin on aika kalliita, jos törriltä ostelee. Ei, kun tuot Vääsöstä. Paljon se on tuossa paketissa? Tuo nyt on 12. Se on 18 pakki tuo. No maksaa yli 20. Ootas nyt kun... Kyllä se taitaa maksaa. Oota nyt kun sulla on 15 €. Ei saa. Mut kun sit puuttuu tätä 3 vai 4 tölkkiä. No niin. Se on vajaa. Kattokaa mitä meikäläinen juo. Kaffe. Niin. Sulla on joku kökkä tossa. Ei se mitään haittaa, mä syön sen. Kökkä pois. On tullut reissattua. Onks sulla burgeri? Haluatko sä nälä? Onks nälkä? Mä sanoin, että tuli just nakkarin kautta. Mä pysäännyin siinä mistä. Sitten mä kävin venesatamassa kattavassa prätkiä. Tässä on yksi burgeri, mikä huutaa sun nimeä. En mä siis ainakaan jaksa syödä. Mullakin on hyviä cheeseburgereita. Tommosta. Hellfire. Helvetin tuli. Juu, ja sitten tosta Antsu. Mulla on pikkasen tulista sinappia toi. Jaha. Mulla on en maista mitään. Ei, ota ihan pieni. En ota. Sormen päähän otat ihan vähän. En ota. Maista. Kun en mä tykkää edes ketsupista. Ihan Niin, mutta tää ei oo niinku oikein kunnon ihan pian lirppavaa. Kohta tulee mukava poltto suuhun. Joo, nyt. Joo. Joo, en mä tollas kyllä tykkää laittaa. Pistä tuo burgerikin kaappiin. Eikö sä... Okei. No kun just 20 minuuttia sitten satana nakkarilla vetelin... Sieltä videokuvaa. Voiko polttaa suuta? Ei, lihis 2 nakilla ja sinappia ja sipulia. Enkä mä täällä matkalla pysähtynyt mihinkään kahville. Siihen missä oli niitä yksiä, mikähän se koski oli. Mitä sä Tuuloksessa kävit? Siellä kauppakeskuksessa pyörimässä. Jaa. Mut vittu kun mä en löytänyt... niinku muuten vaan vai? No ihan vaan, ei siellä ollut mitään järkeviä. Kyllähän mä yritin nettiin sellaisia... Vittu kun rupee käsivapiseen yhdellä kädellä. Jatkuvasti saa olla lapa pystys perkele. Moottoripyöriä tulee niin paljon tuolla niin, nyt. Niin tulee. Tossahan tuli... Mä kävin tossa kun heräilin niin... Kävin Vääksössä pyörähtää niin... Jumalauta mikä prätkäletka tuli tosta kun mä menin vanhan tien kautta. Niin. Vanhan Vääksön tien kautta. Vittu siinä oli varmaan saatana 20 pyörää pitkälle. On, joskus tulee kauheat letkoja. Mä oon liittynyt niihin letkoihin. En tiedä mitä vitu prätkähiiriä ne oli taas liikenteessä. Ne on prätkähiiriä. No maistuupas se saatanan ketsuppi nyt sitten ihmeelliseltä. Se on aika tulista tavaraa. No tai mut kutsuttiinkin, lähetettiin kutsu, kun tuo Vesivehvan lentokentällä on lauantaina mopo- ja piikkimiitti. Ai nyt? Niin, nyt lauantaina. Elikkä ylihuomenna? Niin. Aha. Mut siinä sitten jotkut oli kutsunut mut sinne sitten siihen tapahtumaan. Mä ajattelin, että mä voisin mennä sinne kuvailemaan. Ne varmaan kyllä tunnistaa mut kaikki mopojonnet. No. Tuulosessakin tuli 2 mopojonnea. Pitäisikö munkin sinne päräyttää sitten Opelissa? Niin, mä en tiedä, kun siinä luki, että letka lähtee tuolta... Aika muuten loppuu. Mistähän se lähtikään? Urheilutalolta. Missähän sellainen? No Vääksyn keskustassa, siellä missä on koulukin vissiin. Se taitaa olla. Letka lähtee siitä sinne tonne Vesivehman lentokentälle ja siellä se alkaa jo, oliko se 2 vai 12 ja ilta 10 asti se miitti. Aha. Aika muuten loppuu, sano jotain. Prätkäjät